No niin, tämmönen tuli vastaan tällä kertaa. Että ei muuta kuin mennä räkkyämään sitten. Ja tosiaan joo, Desti haastaa. Mennään kattoo mikä on meininki. Perkele vei mun joukkueen vielä kaiken lisäksi. Mutta joo, ei mitään. Kokeillaan jotain uutta. Tai vaikka Kälkäri tosta. Mutta joo, nähdään jäällä. Niin, sitten mennä. Katsotaan. Nyt voi tulla kylmää kyytiä. Testikin on sen verran hyvä pelaamaan. Saattaa käydä huonosti. Yritetäänpä kuitenkin. Jos sais kolmannen voiton vielä aikaiseksi, niin sitten olisi vähän liiankin hyvä tilanne. Katohan. Aika perus veivi. Mutta joo, mä veikkaan, testikin on sen verran hyvä tuo. Veivaamisensa kanssa, että ei taida olla paljon jakoja maalissa. Mutta joo, onneksi meni noin pieneen kulma. Muuten olisin ollut, oli ihan väärässä paikassa periaatteessa. Mutta sitten seuraa. Ai. Ja testikin osaa maalissa pelata. Hyvin luki tilanteen. Sitten meni. Meinas hämätä vähän liikaa, että se pyörähtänyt. Että mihinkä suuntaan lähtee kaveri, mutta onneksi otti. Nyt kun laittaisi, niin olisi taas johtotilanne. Kyllä! Menee. En tiedä millä helvetillä mulla menee maaliin nämä yritykset. No, pääsee, että menee. Ja sitten seuraa. Nyt torjunta tästä. Ai, perkele. Nyt en ollut hereillä ollenkaan. Tulihan se maali sieltä. Nyt on pakkomaalipaikka taas. En tiedä mistä meni tuokin. Joo, vittu, mulla on niin paljon säkääkin näissä hommissa. Vittu, kelloistahan se soi sen. Hellsperssi kolisee. Nyt torjunta tähän ja sitten se taskussa. Ei käy. En tiedä mihinkä perut. No, tää on paskempi suoritus taas maalissa. Nyt on maali, niin siinä. Kyllä. Vai oliko siinä? Ei ollut. No niin, puhuin paska. Vai monenko laukauksen se otti tästä? Se on taas toinen kysymys. Taisi ottaa 10 laukauksen kiinni. No, eipä siinä. Pelaillaan pois. Nyt tulee maaleja sitten liukuhihnalta. Näköjäänsä. Joo, jatketaan pois vaan. Olisi ehkä voinut tökätäkin jo tossa kohtaa. Niin lähelle tuli sen kiekon kanssa. Mitähän kuulee yli? No, on se. Meikäläisen laskupään mukaan me ollaan johdossa vielä, mutta en tiedä mikä on todellisuus. Mutta joo. 8 kierrosta mennään. Katsotaan mitenkä täysin. Tuoko tästä mitään? No niin, sitten kivisee. Mutta joo. En tosiaan tiedä ollaanko johdossa vai tappiolla, mutta laukauksia ainakin vedettiin niin perkeleesti. Vittu, viivallehan se jäi patjan päälle.
Tosiaan monenko laukauksen kisan se päätti valikoimaan. No niin, eihän myös saatana osu ladon seinään tyhjä maali edessä. Jos mä nyt oon ihan oikein laskenut, niin nyt olisi Destin pakko tehdä tästä, mutta en oo varma. Eikä tee. Ja se oli siinä, kyllä. Kiitoksia Destille ja pakko sanoa, että aikamoisen jokerin veti hatusta, että en ole odottanut yhtään 10 laukauksen kisaa. Minä olen mennyt pasmat sekaisin, kun luulin, että voitiin jo. No joo. Hyvä kisa oli ja päästiin siihen 3. voittoon. Ja mutta Destille kiitoksia ja otetaan uusiksi jossain vaiheessa. Ei kai tässä muuta taas. Pysykää taajuudessa. Moro.